Tervetuloa uuden mökkivlogi-sarjan pariin. Tää on nyt ensimmäinen mökkivlogi mökiltä. Ja mä ajattelin, että aina kun mä tuun mökille, niin mä teen mökkivlogin. Ja tää on nyt sitten virallisesti ensimmäinen mökkivlogi. Tultiin käymään tässä ihan vaan ajelulla ja tsekataan paikat ja sillä lailla. Vähän viileä keli tuli tossa päivän vielä, paistoi oikein kivasti aurinko, mutta pilvet tuli vyöry päälle ja nyt vähän tihkuttaakin. Sen verran kylmä on, että näpittäin meinaa vähän paleltua ja silleen, mutta muuten ihan kiva. Mutta joo, tosissaan ihan mukava. Mähän tän mökin tiedänkin jo lapsuudestani ja näin, että tää on ihan tuttu paikka mulle. Ei siinä mitään. Lapsena on tullut täällä paljon aikaa vietettyä. Että ei tää ihan mikään vieras paikka mulle ole todellakaan, mutta tultiin nyt vaan uutena omistajana niin sanotusti katsomaan paikkaa, että tuntuuko tää paikka nyt omistajan silmistä tai omistajana niin erilaiselta jotenkin, mutta ei tää tunnu. Että samanlainen tää on aina ennenkin. Että. Mut joo, nää vanhat mökit vielä kivoja, kun nää on tässä ihan rannassa. Tästä on niinku yksi askel veteen. Joo, ei siinä mitään. Mä käyn hakemaan tosta autosta avaimet ja mennään kattoo sisälle. Ja täällä on sitten tämmönen aittava ja sinne saa kurkistaa. Semmonen aitta, ihan perusaitta. Jotain sänkyjä siellä on ja tällaista, mutta katsotaan mitä tästä nyt sitten kehitellään. Vai kehitelläänkö mitään? Ei ole vielä mitään sen kummempia suunnitelmiahan täällä ei ole muuta kuin, että talo pitää maalata. Se on vähän maalipinta päässyt vähän rapisee. Että väriehdotuksia saa sitten myös kommenttikenttää heittää, että mikä on paras mökin väri. Ja kommentoikaa sitten myös, että mökin väri ja sitten noi ikkunakarmit ja nurkat, että minkä värinen mökki ja minkä värinen noi karmit ja kulmat. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, niin ajattelin vähän, että katolle laittaisi aurinkopaneeli ja sit vaan joku ihan perusakku, pikkuakku nyt tälle alkuunsa. Menee vaikka ihan joku auton starttiakkukin menee tähän hätää, että saa vähän puhelimia ladattua ja tälle. Täällä ei tosiaan ole vettä eikä sähköä, että no vettä on toi järvi täys, mutta järvivettä, että ei ole mitään kaivosysteemiä ja ei ole sähköjä, että aurinkopaneeli, sähkö ja sit jos joku, ehkä tässä on vähän puita ja tälleen, niin ehkä joku aggregaatti tarvitsisi ehkä olla lisäksi sitten tai jotain tämmöistä, että varsinkin jos siis meinaa jotain kompressorijääkaappia tänne, että laittaako kaasujääkaapin vai kompressorijääkaapin, että siinä on vähän, että
kumpi laitetaan, mutta jos on kompurajääkaappi, niin tässä on sen verran puita, että kesälläkin kun lehdet tulee puihin ja noin, niin se lataus voi olla vähän nihkeää ajoittain. Niin sit tarvis ehkä olla aggregaatti tai jotain semmoista, että saa nyt nähdä, mutta paneelin on ainakin katolle, että saa perusvirtaa, että puhelimet saa ladattua ja kamerat ja tälleen. Tervetuloa matalaan majaani. Tää on tällainen ihan... Tässä on vaan tämmönen levitettävä sohva, pieni ruokapöytä, mistä voi järvelle sitten katsella tässä ja pasianssia pelata ja katsella järvelle ja katsella kun siellä porukka on ongella ja haaveilla, että itselläkin olisi vene. Mut joo, tosiaan tämmönen ihan pieni, siis tää ei paljon jostain isosta asuntovaunusta niinku poikkea tää koko. Että tää on joku, paljon tää olisi 3 metriä kertaa 5 metriä. En tiedä. Onko sitä? No on tää varmaan 5 metriä just. Varmaan 5 metriä kertaa 3 metriä. Että sopivan pieni. Ihminenhän ei sen isompaa tarvitse. Tossa on porinmatti, joka lämmittää sitten. Keittiö tossa on siis, no voiko nyt keittiöksi varsinaisesti sanoa, kun siinä on vaan tollanen pöytä, kaapisto. Että kun ei ole hellaa eikä mitään, eikä vesi, niin se on vaan siis, keittiö on vaan pöytä. Että olisiko täällä sitten, no ei täällä tiskialla, mitäs tää nyt tiskialasta on, kun ei täällä tosiaan vesi ole, mutta joo. On täällä pannut, kahvipannukin on. Et varmaan sitten saunan kiukaalla varmaan sit lämmitellään vedet. Mites tuo? Ai niin, no porinmatti. Tässähän ne on tietysti tehty. Tässähän on tällainen levy. Porinmattia tulet tietysti ja siitä sit vaan. Ei muuta kuin homma toimii. Tämmönenhän lämmittää tän torpan ihan muutamassa minuutissa, kun lyö tulet tonne, niin täällähän on lämmin ihan näkymät on 5/5 ikkunasta ja tää on erittäin kiva, että joku keittiösysteemi tosiaan, en tiedä, että tännehän sais 12-volttisen vesipumpun tosta järvestä, raanan sais toho. Vedet menis sit johkuun. Joku systeemihän sinne pitäisi sit tehdä. Niin kuin ja aikamoinen tuuli, täällä on tosi kova tuuli. Rämisee paikat. Joku kaasuhella, ehkä kaasuuuni, sellainen yhdistelmä olisi aika kätevä. Mä en tiedä noista asennuslupajutuista, että jokuhan ne varmaan joutuu kaasuasennusluvilla jotenkin sitten varmaan asentamaan tulla. Että lähtökohta on se, että hommat tehdään niin kuin karavaan tyylisesti 12-volttisella systeemillä, hyvin yksinkertaiset, koska ei tarvi mitään hienouksia, ei tarvi kuin muutaman USB-portin, niin sit sulla on sähköt kaikkea mitä sä tarvit. Tai ainakin mitä me tarvitaan. Ja ehkä joku pikku inverteri hätätapauksia varten, jos joku laite nyt on pakko saada, mikä tarvii maasähköä. Mutta ihan vaan hyvin yksinkertaisilla systeemeillä saa jo kaikki tarvittavat. Juoksevan veden ja kaasukäyttöinen läpivirtaus vedenlämmitin, mikä Ivekossakin oli. Sellainen vaikka tonne saunan puolelle. Ulkoseinää vaikka. Ja se vesipumppu, 12 volttin vesipumppu sen kautta kulkee, niin sieltä tulee sitten kuumat vedetkin.
niin ei se on ihan muutaman satasen investointi, niin täällä on kaikki systeemit. Tonnin kun laittaa, 1000 euroa kun laittaa, niin saa aurinkopaneelisysteemit, akut, lataussäätimet, USB-portit, sitten saa läpivirtausveden lämmittimen, vesipumpun, hanan, tälleen, et tonni. Ehkä vähän tiukka tonni, mutta sehän riippuu, akkuhan niistä on kaikista kallein sit, että ihan riippuu, että kuinka ison ja hyvän akun sitten, meneekö litiumakulla vai riittääkö ihan joku ihan oikein halpis start, vaikka joku vanha Ladan starttiakku. Kun halvallakin pääsee, että ottako halvan yksinkertaisen vai ottaako sitten vähän paremman, että eipä sitten kovin hyvää kyllä täällä tarvii, että puhelimet latautuu kyllä ihan starttiakullakin ja silleen, että siihen käy sitten halvimmat aggregaatitkin, voi jotain lyijyakkuu latailla halvalla 150 aggregaatillakin hätätapauksessa tälleen. Mutta en tiedä, tämmönen suunnitelma. Kyllä sitä kuitenkin nykypäivänä niin ihminen tarvii kännykän laturia ja vaikka tulisi mökille ja näin. Ja mäkin tarvin kameralle laturia ja näin poispäin. Jos tää joku viikkokin on, niin se on ihan kiva vaikka editoida videoa ja että saa siihen läppäriikin sit virtaa ja tälleen, että saa videoitakin julkaistua ja näin, niin se on ihan hyvä, että kyllä sitä sähköä ja nettiä nykypäivän ihminen vaan tarvii. Että se on ihan turhaa jeesustelua nykyään, että menet mökille kännykkää selailemaan tai ei siellä tarvitse sähköä. Kyllä sitä nyt vaan tarvii nykypäivään sit sähköä. Se on ihan selvä asia. Ja onhan ne lonkerot kiva saada kylmää kompurajääkaapilla. No sekin kyllä hoituisi kaasujääkaapilla tietysti, mutta mitäs täältä Essun alta löytyy? No tulkaas katsomaan sauna vielä. Nämä vanhanaikaiset avaimet on kyllä jotain niinku. Tervetuloa kanssani saunaan. Perkele. Minä silloin nuorena poikka. Ihan perinteinen suomalainen sauna. Lämmin vesi, tällainen näin. Kiuas. Onko harvia? Se on narvi. Joo. Ja sillä lailla, että ei mitään ei mitään. Ei kai nyt suomalaista saunaa tarvi sen enempää esitellä. Että sehän tässä on kiva, että tästä saunasta pääsee suoraan juoksemaan ja hyppäämään järveen. Paitsi että toi järvi on kyllä nilkkoihin asti matalaa tonne pitkälti, että ei kannata ehkä hypätä, mutta niin kuin sanoin noista avaimista, niin kattokaa. Se on kunnon rautaa. Jumalauta, tää saisi vaikka tajun pois. Kun kalaa menee tonne noin, niin pitää ottaa tää avain mukaan, niin saa tainnutettua kalat. Tänne tullaan juhannuksena. Toivotaan, että tulee lämmin juhannus. Voidaan pistää grillit pystyyn ja grillailla vähän kunnon pihviä. Voipi olla, että jonkun tomahawkin käyn hakemassa lähitilalta. Pistän tohon jonkun Ladan peltivanteen nurinkurin tohon takapihalle ja pistän siihen tulet ja siihen vanteeseen ja sitten pihvit paistumaan. Ai että. Uskaltaiskohan sitä juhannukseen uimaan? Mä oon kyllä sellainen vilukissa, että saa olla 25 vedenlämpö, että viittii uimaan mennä. Penskaan tuli kyllä uituu täällä mökillä, niin ihan siis koko päivä. Sit uitiin niinku aamusta iltaan.
pientä ikkunaremonttia täällä ainakin tarvii. Nää on vähän semmosia rimpula ikkunoit vähän halkikin tuolta alareunasta ja silleen. Kyllähän nyt asia saa ajaa, ei siinä mitään ja menis varmaan vielä vuosiakin, mutta siinä samalla kun taloa maalaillaan, niin tääkin on vähän rapsuttelee vähän maaleja pois ja varmaan joku, en tiedä millä näitä teräsharja joku semmonen hässäkkähän se varmaan on paras ja nopein. Samallahan nuo ikkunat sitten tiivistelee ja en mä tiedä kannattaako sitä hirveän tiiviiksi edes tällaista vanhaa yksinkertaista taloa edes ruveta tekemään, että hyvähän se on, että ilma kiertää. Jotain tällaista rojuuhan täällä on, mä en edes tiedä, onko tää jotain vanhaa laituria tai jotain, niin vanha laituri se varmaan on. Sori, täällä on aika tosi kova tuuli täällä. Ihan tällaista myrskytuulta, että mikrofoni on varmaan todella nautittavaa kuunneltavaa. Pakko mennä tänne talon toiselle puolelle, kun tuulee tossa sivupihalla niin paljon. Joo, jotain rojuu täällä on jonkun verran, tollaista jotain vanhaa peltikattoa palasia ja sitten vanhaa laituria, mikä vähän niinku rumentaa tätä ympäristöä. Varmaan yksiperäkärrillinen ihan pelkkää rojuu täältä on ajettava pois, että tästä saa vähän viihtyisämmän ja sitten jotain tähän rantaan on jotain, tässä on tällaista pientä risukkoa, taimikkoa, että jotain varmaan kehiteltävä siihen, että saisi jotenkin kivemman näköiseksi. Mä en tiedä, tämäkin parkkipaikkakin on tosi tällainen kuiva ja kalpea. En tiedä, jotain istutuksia varmaan. En tiedä, mikähän olisi hyvä sitten. Jotain ruusupensasta tai jotain. Mutta se mikä on kiva, niin maasto on täynnä mustikkaa, silmän kantamattomia sen kun menee mustikkaa syömään. Ja järvessä on muikkua, verkoilla saa muikkua. Tosta järvestä ei kyllä virvelillä saa yhtään mitään. Toi on niin sellainen. Verkoilla, vaarin kanssa ollaan verkoilla penskana käyty. Ämpäritolkulla nostettu muikkua sieltä verkoilla, niin. Ai että, niitä on tullut varmaan satoja ainakin, ellei tuhansia muikkuja perattuu penskana. Ihan sellaiseen vaahtosammuttimen kokoisena, että toi kalanperkaus kyllä luonnistuu. Tääkin aitta, vähän näyttäisi toi aitta, että se olisi vähän vinossa. Mökki on kyllä suorassa ja ihan suora seinänen ja kattokin on ihan suht terveen oloinen ja näin, että pian halkeama tossa talossa on saunan seinä on betoniseinä halki, että sitä en tiedä, että mitä sille sit pitäisi tehdä, mutta en mä nyt tiedä, onko se nyt niin justiinsa, jos seinä on vähän halki. Kun ei se nyt mikään asunto ole kuitenkaan, että se on kesäasunto, niin kai se menee. Ja täällähän on sitten mökin takana, takapiha puolella, niin täällähän on sitten pieni lampi ja pieni puusee, pieni söpö puusee. Sinne pääsee kakkimaan. Tosiaan mä nyt pahoittelen tosta mikrofonin äänestä, jos on kovinkin täällä on niin kova tuuli eikä mulla ole kunnon suojaa tohon. Mutta joo, mä en nyt pääsenkö mä tonne lammelle mistään. Tuolta järveltä tulee tollanen suht umpeen kasvanut ja seisahtavalla vedellä varustettu pikku puro, joka menee tonne lampeen. Tai siis kummin päin se nyt menee, tuleeko se lammesta, mutta tää vesi ei tästä niinku liiku mihinkään suuntaan, että ihan seisattunutta vettä. Toikin on ihan umpeen kasvanut tää on tällaista. Tämähän olisi kiva tää näin. Kiva päästä tuohon lammelle vaikka vähän heittelee virveliä.
virveli Mut sinne nyt se ei ole kovinkaan helposti tehtävissä se, että menee tonne heittelee virveliin, mutta ehkä jonain päivänä mä sinne itteni kampean ja en tiedä. En tiedä, kai siellä, onko siellä kalaa sit vai ei. Mä luulen, että se on niin matala, että se jäätyykin ihan umpiin jäähän talvisin, että voiko siellä sitten kalat säilyä hengissä umpijäässä. Mä en ainakin kaupan pakastealtaassa kaikki kalat on ollut kuolleita, mitä mä tähän mennessä on nähnyt. Mut joo, tämänkertainen mökkivlogi oli tällainen vähän niinku tutustumisjuttu. Vähän niin teille tutustumisjuttu kuin myös itselleni. Että juhannuksena sitten ainakin tulee, tai siis juhannuksen jälkeen tulee video, mutta juhannuksena tullaan tänne ja rillataan ja otetaan kyllä vähän lonkeria, että mä tein muuten TikTokkiin, mulla on siellä pari Coopin lonkero maisteluvideo, että jos olette TikTokissa, niin käykää tsekkaas ne. Voin sanoa jo nyt, että sitä Coopin sinistä lonkeroa, eli perinteistä original sinistä Coopin lonkeroa ei kannata ainakaan ostaa, että se on ainakin ihan hirveetä, mutta ne Coopin makulonkerot oli aika hyviä ja varsinkin ananaslonkero Coopilta halpa ja hyvä, ehdottomasti jatkoon. Ja sitten toinen yllättävän hyvä, hieman ehkä makeahko kyllä, että se kannattaa pitää mielessä, mutta Alekokin päärynälonkero, vihreä tölkki päärynälonkero oli ihan lipsimehujään makuinen, erittäin hyvä, mutta tosiaan vähän hieman makea, että vain makean ystäville. Mun vanhemmilla ja siskollahan on mökki tässä samalla järvellä, siis tää on niin kuin meidän vanha sukumökki niin sanotusti, tai semmonen, että ja tässä on sitten meidän muut mökit, varsinaiset mökit. Tää jäi nyt tää mökki sitten meille kokonaan, niin meidän varsinaiset mökit on kans tossa saaressa sitten ja sen takia nämä on tuttuja. Lapsuus on tullut tässä pyörittyä tällä järvellä ja saaressa ja näin sillä lailla. Mutta nyt meillä on tässä kuitenkin sen verran pitkä matka nyt ajaa kotia, niin me taidetaan lähteä kotia päin, että ehditään ennen ihan pimeitä, niin pistä kanava tilaukseen ja mökkivlogi tulee tänä kesänä muutamat kappaleet ainakin, niin näin. Kansalaiset, rauhaa rakastava kansamme on taas joutunut raaan hyökkäyksen kohteeksi. Jälleen kerran on sama vihollinen, joka runsaan puolen vuosituhannen kuluessa, lyhyin väliajoin, on yhteensä noin 100 vuotta, hävittäen, murskaten ja murhaten, käynyt sotia pientä kansaamme vastaan. Tässä mökin lähellä on myös Simo Häyhän museo, Kollaa ja Simo Häyhä museo. Se on nyt tällä hetkellä kiinni, että valitettavasti ei päästä kierrokselle, mutta se on täällä Miettilän kylässä. Tällainen
Hieno hirsitalo. Siellä on kaikenlaista Simo Häyhä rekvisiittaa, että jos oot kiinnostunut aiheesta, niin ehdottomasti kannattaa tänne tulla piipahtaa. Täällä on sitten vanha tykki. Tiedän, mutta jotenkinhan tää on ajan henkeen sopivaa. Kun toi Venäjä tuolla taas uhittelee. Niin jotenkin tää luo sellaista maanpuolustustahtoa. Mutta joo, tällaisella ne on räiskittänyt menemään. On tää niinku aika niinku raffinoloinen laite, kun kattelee jotkut hevoskärrin renkaat ja tällainen. Mut tietysti ehkä tää on toimiva laite. Tää on tykki 76 RK27. Alkuperämaa Neuvostoliitto. Siis mitä? Tää on venäläinen aseen nimi. Rykmentin kanuuna. 76 millinen Rykmentin kanuuna. Kaliberi 76,2 mm kertaa 385 R. Ammuksen paino 4,8 kiloa. 6,6 kiloa. Ammuksen lähtönopeus 387 metriä sekunnissa. Talvisodan aikana saatiin tykkejä sotasaaliina 54 kappaletta. Jatkosodan aikana käytössä 235 kappaletta. Niin just. Elikkä tää on siis sotasaalis. Ryssen tykki. No ihmekään, että se on niin Jeesuksen aikaisen näköinenkin. Leikki sikseen. Kohta on paskat taas housussa, kun ryssä sieltä tulee. Tämmöttistä. Joo, harmi ei nyt päästä tonne fiilistelemään. Mä oon kerran tuolla nuorempana käynyt kyllä silloin, kun se tohon tuli toi museo. Kattokaa netistä Kollaa ja Simo Häyhä museo, niin löytyy varmaan aukioloaikoja ja muuta infoa. Ja kannattaa sitten ottaa se opastettu esittely sinne. Siellä on tietäjiä kyllä, jotka tietää hyvin paljon aiheesta. Niin. Ei muuta kuin sinne vaan. Me jatketaan nyt. Pitää mennä syömään ja silleen.